Moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Kello on 9.15 ja me ollaan lähdössä reissuun. Jee! Muu väki on jo tuolla autossa kohti Helsinkiä ja lentokenttää. Matkaasu näyttää tältä. Ja ottakaa kun näette Kiian ja Nellan. Tytöt on kyllä niin lomatunnelmissa, että... Tervetuloa mukaan meidän reissuun. Nyt on pari päivää ollut taas vlogitaukoa. Ei ole yksinkertaisesti vaan kerennyt blokata. Itse asiassa oon kuvannut vähän sen, mutta... Ei puhuttakaan, että mä olisin iltaisin kerennyt editoja videoita. Toivottavasti nyt matkan aikana kerkeen vlogeja tehdä, jotta te saatte olla mukana meidän matkassa. Mutta nyt lähdetään! Ensimmäinen pitstoppi Ylasjärven ABC. Ihan lämmin. Tytöt tiesi heti, että hampparia, mutta itsellä on vähän vaikeampi valinta. Viisi annos tuli. Me vielä odotetaan tyttöjen kanssa. No niin, tyttöjen ja äitin ruoka tuli. Nämä on tosi rouskuvia. Rouskuvia. Näm. No niin, nyt jaksaa. Matka jatkuu. Sitten seuraava pitstoppi, ABC3 kulma. Kiia puhuu kaverin kanssa videopuhelua tuolla. Ai vitsi, täällä on kuuma. Sitten löytyy leikkipaikka. No niin. Joo. No niin, nyt me ollaan tällä lentopysäkentin alueella ja mies lähti tonne viemään autoa parkkiin. Siellä menee. Sitten kohta hypätään varmaan ton kyytiin ja mennään lentokentälle. Ton kyytiin? Minkä ton kyytiin? Tän bussin kyyti. Varmaan. Herranpieksut! Herranpieksut! Täällä on meidän lomaneiti. Otetaanko me niinku noin? Otetaan noin mukaan. Täällä on aika kuuma, varmaan 32 astetta. Se on hyvä, että me päästään Kreetan lämpöön täältä Suomen kylmyydestä. Se on kuumina, missä mä oon. Joo, mutta täällä Suomessakin... Mä nyt tää on yksi vai? Joo, no nyt ei tarvi. Tyylilyylit. Kiia, sun aurinkolasit ja hattu on tossa, niin ota siitä, ettei me... Siis hei, tää lentopysäköintisysteemi on tosi kätevä. Tässä on tämmönen avoin oleva tila. Ja täällä tilassa on siis vessa. Sitten taisi olla, oli tämä telkkari. Vai oliko siellä telkkari? Mistä se ääni kuuluu? Eikö se oli radio? No, eikö on siellä telkkari tuolla? Tosi kätevä. Tästä eestä tulee hakemaan bussia vie suoraan tuonne terminaalin ovelle. Aika hyvä. Milloin se bussi tulee? Ihan justiin pitäisi tulla. Karkki! No niin, nyt lentokentälle. Siinä on kaksi. Niin se menee, toinen menee. Joo, kumpi on meidän? Tämä. Tämä. Hii, siellä. Ollaan ainakin hyvissä ajoin kuin ensimmäisenä check-inissä. Eikö mikä tää on? No niin, nyt on laukut jätetty. Sitten seuraavaksi mennään turvatarkastukseen. No niin.
hyvin turvatarkastuksesta päästy läpi. Nyt ehditään apteekkiä käydä ostaa nenää suihketta ja sitten pakko saa jotain juotavaa. Äkkiä ruokaa, tytöt teki jo valinna kananuketteja tuolta. Nyt äiti alkaa katsoa, että mitähän täältä löytyisi mulla. Tuotellaan kärsimättöminä ruokaa, nälkää. Alkuruoka tuli. Sitten vaihdettiin paikkaa, papautui tämmönen lossi, niin päästiin tähän. Mummu ja pappa mahtuu sitten kans. Ja Emilia. Hei nyt! Nyt ne on samassa paikassa. Vihdoin tytöt sai ruokaa. Nami. Ja sitä voi neillä vaikka ihan sormilla teko ottaa tosta ja dipata tuonne. Nyt pääsee syömään. Ja äiti ruoka tuli ja isin ruoka. Tää on niin hyvää. Onko hyvää? Tää. No niin, hyvä. No syökää te vaan, äitillä on omaa täällä. Oho, pakko antaa periksi, ei jaksa. Täällä otetaan kovasti, että mummu ja pappakin tulis. Kiia käynyt jo muutaman kerran tuolla kurkkiin alas, mutta ei ole vielä näkyy. No, miten meni automaatti? Siskon siivillä päästiin tonne loungeen käymään miehen kanssa siellä. Nyt mennään hakemaan tytöt ja äiti ja iskä ja lähdetään kohta koneelle päin. Ui, paistaa aurinkoa. No en minä tiedä. No niin, nyt lähdetään koneelle päin. Missä se on? Tää on sen oikeesti. Tää on historia. Aina joku puuttuu. Sitten ryhdytään epätoivoisesti äkkiä ladata akkuja. Ei toimi. Sitten annetaan, että hätäisimmät boardaa ensin ja mennään me sitten. No niin, nyt jonon päähän. Kaikki muut on mennyt ja me viimeisenä. Mites Nella, jännittääkö? Joo, sinne mummu ja pappa jo menee tuolla bussilla. Me istutaan tässä ihan ekarivissä. Hyvin jalkatilaa. Me ollaan kaikki aika pitkiä, niin me tarvitaan jalkatilaa. Mutta mä luulen, että nyt me lopetetaan tää vlogi ja jatketaan tässä sitten seuraavaa vlogia. Tervetuloa mukaan meidän lomamatkalle Kreetalle. Tähän seuraavana. Siellä on itse lämmintä. On siellä lämmintä. Mutta tähän seuraavalla videolla. Moikka!